IPK voitti juuri päättyneessä mestisottelussa vieraissa Jokipojat hienosti maaleen 2-5. Tällä kertaa pelin jälkeisen haastattelun toimittaa IPK-hyökkäjä Saku Kinnunen. Hänellä on haastateltavana Jevgeni Fofan. Ole hyvä, Saku. No niin, Jeve. Hieno 5-2 vierasvoitto täällä Joensuussa Jokipojassa. Mitä mieltä illan pelistä? No ei mitään. Hyvä peli meiltä, hyvä puolustus ja siellä Synteri Sankari teki voiton maali ja mitä parempi voi olla, että tekee Selinit veljekset siellä. Nyt jäi vähän tuo paikakunta, mistä ne on katoisin, mutta jäi vähän. Suonenjoelta. Suonenjoelta veljekset teki vähän peliä siellä ja tekivät voiton maali. Niin hieno, hieno. Kyllä, sinut nähtiin taas tuttuun tapaan rouhimassa ja ärsyttämässä vastusta. Ja miten oma peli meni tänään? Ihan hyvin, ei mitään. Kiitti, tosi hyvin meni peliin ja siinä pysyttiin melkein nollissa, mutta minun ykkönen oli omiin tuli, mutta ei mitään. Hyvä, kiitos kysymyksistä.